Elikkäs tämä video aiheena risteysdemonit. Jo vanha kansa, antiikin aikaa jopa, uskoo, että tieristeyksissä voisi kohdata itse paholaisen tai jumalia. Ja suomalaisessa kansanuskossa on hyvin vahvasti näitä uskomuksia, että tien risteyksissä pystyy kohdata aamuja tai jotain muita olentoja. Ehkä kuuluisin näistä nykyajan risteysdemonien kohtaamisista olisi tämä Robert Johnsonin blues-kitaristin tarina. Tosiaan mies nousi tyhjästä kuuluisuuteen. Sanotaan, että möi keskiyön aikaan tienristeyksessä sielunsa paholaiselle tai risteysdemonille ja menetti sitä sopimuksen syntymästä 10 vuoden päästä henkensä. Ja tosiaan näitä julkiksia on paljon muitakin kuollut 27-vuotiaana, kuten tämä Robert Johnson. Että tiedä, liittyykö näihin, mielenkiintoista. Joidenkin uskomusten mukaan tämä risteyksessä piileskevä demoni olisi papa, lekpa, kujeli ja tricksteri. Afrikkalaisissa uskomuksissa ainakin on tämmöstä pohjaa ja samaten kun mennään Amerikkaan, Etelä-Amerikkaan. Nykyajan kiireessä ihmiset ei monesti huomaa pysähtyä matkoilla näissä risteyksissä kävelen autolla. Autolla on ymmärrettävää, että ajetaan. Mutta tämä paikka, mikä tuossa kaverin kanssa pongattiin ja missä on kohdattu, väittäisin, tämä risteysdemoni on tapahtunut kaikenlaista. Ja aistittiin siinä, lähdettiin ohi. Oltiin menty vähän matkaa. Mä sanoin kaverille, aistitko mitään? Kaveri sanoi siinä, että aistin. Käännyttiin takaisin ja lähdettiin paikkaa tutkimaan. Näitä maagisia tieristeyksiä esiintyy ihan suomalaisessa kansanperinteessä. Ja tosiaan katolisissa maissa on paljon 3 tieristeyksissä Neitsyt Marian alttareita. Mutta tämän uskomuksen mukaan, missä papa, lekpa ja nämä risteysdemonit, niin puhutaan yleensä 4 tien risteyksestä. Ja tämä kyseinen risteys on juuri sellainen, pitkät hiekkatiet kumpaankin tai joka suuntaan risteyksestä. Ja uskotaan vahvasti, että paikalla on sattunut jotakin, tehty kenties sopimuksia. Se pyritään tällä videolla selvittämään. Suomalaisista tarinoista sen verran, että esimerkiksi Ulvilassa oli tapana laskea se ehtoona kävellä risteykseen tai kattojen kivien päälle henkiä tapaamaan. Ja tosiaan näitä tarinoita risteyksistä löytyy ympäri maailmaa. Oli mielenkiintoinen aihe, kun tähän törmäsin itse ja aloin tätä tutkimaan. Ihan sen perusteella, että Supernaturalia tullut aikoinaan katsottua ja siinä oli tätä Robert Johnsonin tarina hyvin vahvasti esillä. Ja show your face, you bitch! Easy, sugar. You wake the neighbors. Risteysdemonia kutsuttiin silloin tällä. Mutta tosiaan jo keskiajallakin itsemurhan tehneitä ja rikollisia haudattiin risteyksiin. Jostain syystä. Elikkäs, mitä mä otan tähän tutkimukseen mukaan, niin otan Caterpillarin kännykän, missä on lämpökamera. Sitten tää Rembody-laitteen, mikä reagoi kaikkiin sähkömagneettisiin kenttiin, kun laittaa päälle ja tulee. Sitten tällainen laite, mikä kuulee kaikkia ihmiskorvalle kuulemattomia ääniä. Tällä varsinkin jos EVP-äänet saa samaan aikaan ja tää reagoi siihen, niin on ihan siisti juttu. Ja tämä messii. Sitten totta kai tuo GoPro, millä kuvataan tääkin pätkä. Sitten tämmönen EMF-mittari, millä pystyy mittaamaan sähkökenttää, magneettikenttää
jännitettä. Tää on ihan loistava tämmönen peruskapistus, sanotaan, että vaikka teille aloittiville aavenmetsästäjille. Ja totta kai mä tätä Ghostboxia jossain välissä kokeilen siellä kanssa. Mutta näillä mä uskoisin, että siinä risteyksessä pärjätään hyvin pitkälle ja saadaan tuloksia varmasti. Toki vois käyttää vielä sanelinta siellä mukana. Kenties käytänkin. Näillä mä lähden äsken sinne tällä kertaa. No joo, tässä ollaan tosiaan nyt matkalla kohteeseen ja toivotaan, että saataisiin hyvää materiaalia jälleen kerran ja sellaista katsojia kiinnostavaa, että oikein sattuisi tapahtuisi. Paikka on kyllä hyvinkin mielenkiintoinen, sanoisin. Ja mielenkiintoisia kokemuksia on. Auto esimerkiksi on ikkunat on, siellä kerrankin oltiin aikaisemmin, niin on ikkunat on huurtunut kesällä ihan yllättäen ja tällaisia kopistuksia, päällekäymisiä, rääpimisiä, kaikkia tapahtuu. Ja tosiaan hyvinkin mielenkiintoista on paikan energia ja ilmapiiri. Ja kerropas fiiliksistä, mitä tässä paikasta on ollut. No, tää nyt on semmonen paikka, mistä joskus aikaa sitten Kimmon kanssa ajettiin ohi. Kimmo tää nyt on kertonutkin ja molemmilla tuli samat fiilikset, että tässä jotain on näissä teidän risteyksissä. Ja tultiin sitten takaisinpäin tähän ja ensimmäisellä kerralla kun tähän paikalle tultiin, niin mä oksensin ja Poista nimessä. nyt tulee niin paskakin. Niin kuin yleensä reagoi oksentamalla, kun on jotakin. En tiedä, onko se sitten pahaa vai mitä se on. Mutta näin kävi sillä kertaa. Ollaan myöhemmin käyty täällä ja haluan korostaa, että mä en tule ikään provosoimaan tänne ketään. Mä en tule tänne ketään mollaamaan, vaan se on vaan mulla vaan on jonkunlainen ihmeaavistus asioista. Ja usein ne on pitänyt paikkaansa. Ja en tiedä onko se hyvää vai onko se pahaa, onko välitilaan jäänyt jotakin, vaan mulle tulee niin vahva tunne, että mulla on jonkunlainen tehtävä annettavana. Ja usein kysynkin, että haluaako joku pois täältä tai haluaako joku apua tai näin. Ken uskoo, ken ei. Mulle se on todellisuutta ja monelle muullekin. Ja yhdellä kertaa sitten kysyin tämmöisen kysymyksen, että kuka on kovin? Niin mulle vastattiin, että kysy Jumalalta. Mä vastasin siihen, että kuka vastasi kysymykseen kysymyksellä. Tuli möreä, matala ääni, että piru. Ja tämän jälkeen mua raavittiin kaulaan oikealle puolelle ja sitä raavimisjälkiä kun katsoo, niin nehän on pirun sarvet. Se oli kyllä tosi kova juttu. Joo, se oli ja sille se tuntuikin ja mä korostan sitä, että mulla on niin kuin hengellistä asiat tärkeitä ja tällä tavalla ja mä en edelleenkään tiedä, että teenkö mä tässä nyt oikein ja onko tää hyvää vai pahaa. Aika sen mulle näyttää. Että jos nämä jutut menee semmoiseen suuntaan, että pitää vähän suuntaan muuttaa, niin sitten pitää katsoa uudelleen. Mut sitten mä pidin taukoa tässä jonkun aikaa täällä käymisessä.
Tämä sijaitsee keskellä ei mitään kahden paikkakunnan rajamailla. Niin me otettiin päästä kiinni ja vedettiin pää niskatukeen kiinni niin lujaa, että mulla oli vajaa viikko vasemmalta puolen niska kipeä. Sitten täällä tulee, kun on boksailtu, niin erilaisia vastauksia. Joo, no ne on, jotkut sanoo, että radioaalloista tulevia juttuja, mutta ei voi joka kerta tulla nimiä. Ja sitten on yksi nimi, mikä toistuu, en halua tässä kertoa sitä, mutta hän on aina paikalla ja sitten myös Kimmon nimi mainitaan usein, että eihän se nyt voi olla mitään sattumaa. Ei todellakaan. Ja nuo meidän laitteet ei ole mitään älylaitteita, että ne on kaukana niistä. Että kyllä tässä niinku jotakin mystistä on ja mun niinku mieli kamppailee koko ajan sitä vastaan, että onko mä oikealla tiellä vai onko mä väärällä tiellä. Oikealla tiellä me ollaan tässä. Mut näin, meitä on aika paljon, jotka näitä juttuja niinku tekee ja mä toivon, että mä pystyisin jotakin oikeasti auttaa, jos joku apua haluaa tai pyytää. Ja olen kokenut myös 2 kertaa semmosen jutun, jossa olen kokenut voivani Auttaa eteenpäin jotakin tuolta. No, Mistä sitten? Lähdetäänkö tutkimaan paikkaa? Mennään katsomaan paikkaa. Tosiaan ollaan nyt tässä risteyksessä. Tää on 4. tie risteys täällä, niin kuin Vesa sanoikin, että 2 kunnan rajalla keskellä ei mitään. Tässä aistittiin aika voimakastikin ja tästä on saatu ihan mielenkiintoista materiaalia. Toivotaan, että tällä reissulla saadaan sitä myös lisää. Voisin tosiaan tuossa, unohdin tuo Wolfsbergun kameran mainita tuossa alussa laitteessa, mitä otan mukaan, niin sillä mä räpsin tässä ainakin kuvia ja lämpökameraa testataan ja noita muita laitteita. Mutta tää tuuli nyt ei oikein häiritte täällä. Ja sen mä jätän kertomatta tällä videolla, että kuinka näitä risteysdemoneja voidaan kutsua tekemään sopimuksia. Että se on paha asia ja sitä en halua kellekään julki tuoda. Eikö Vesa sanoi, että hyvää ollaan tekemässä. Ja voisiko tässä joku näyttäytyä meille? Aistitko mitä? Mä tuon rumpukohtaan, Se on se, missä saa aistit joka kerta. Tai se. No, kokeillaan täällä Wolfsbergun kameralla sitten. Tää tosiaan ottaa täydellisesti kuvia, niin se tulee sellaisia punavalkoisia. Mä voisin tästä vaikka kuvailla itse sitten vielä. Ei tarvitse. Saa nähdä, tuloako näihin mitä. Kannattaa aina ottaa parikin kuvaa samasta paikasta. Se estää se, että noita virheet arvioiden mahdollisuuksia. Tuolla aurausviitosta tullaan nuo. Oli kyllä tympeä tuo lämpökamera, kun akku tyhjä. Kokeilin se vielä uudestaan laittaa päälle kuitenkin.
Niin, haluatko sä joku sanoa meille täällä jotakin? Kokeillaan tällä, saadaanko? Ei tuu autoja justiin. Haluaisiko joku meille täällä sanoa jotakin? Tää tosiaan reagoi ääniin, mitä ihmiskorva ei kuule. Ja voi mäkin. Ottaako se tuosta tuulesta? Haluaisiko joku sanoa meille jotakin? Tää tuuli on kyllä paha täällä. Ettei häiritte liikaa. Onko täällä olla alkava paikalla? Sitähän ennen vanhaa kansa uskoo, että näissä olisi Odinikin. Kokeilas. Tähän tosiaan, jos tulee sähkökenttä lähelle, niin joku voisi koskettaa. Tuuli on kova. No, tää on aina meidän tuuri, että se joko tulee vettä tai sitten tuulee. Joku estää. Se. Sitten se vähän niinku niitä aistimuksia tämmönen tuuli pilaa, että niinku ei aisti niin herkästi minä aina skaas. Oh. Tuo on ihan hyvä paikka. Oh, no sekin jo. Se on ihan totta. Oli mielenkiintoiset orbit, mitä mä sain täällä. Kyllä. Talvella ei oikein hyttysiä oo, eikä vesipisaroita lennä. Vaakataso. Ei, eikä niin selkeä. Ei. Voisitko näyttäytyä meille täällä? Etkö uskalla tulla? Pippasko sä lait? Ei. Elikkä kun vielä tää lämpökameralla ottaa tässä vähän kuvia, että mitä me saadaan. Saadaanko sillä mitä materiaalia sitten aikaiseksi. Tää tosiaan 30 metriä ottaa aika hyvinkin. Mä tuosta videoasetussa. No ei laiteta. Latasin kännykän ja akku on loppu. Kokeilen tuossa käynnistääkö sitten uudestaan, että takkusko jotakin muuta vaan. Tää on sen verran hitaasti käynnistä. Haluaisiko joku meille täällä sanoa? Me ollaan tässä keskellä risteystä, niin kommentoida meille jotakin. Niin haluatko sä tulla meille tänne juttelemaan? Näyttäytyy meille. Sammuteeko sä tästä äsken virrat, kun ei lähtenyt päälle? Sitten jos nyt käynnistyy tästä. Onko tässä tuulessa jotakin niinku Vesku meinas? Maistit tuossa tuulessa äsken? Joo, maistin tuossa tuulessa äsken jotain. Joo. Et niin. Otti aivan henkeä. Joo. Eikä tuossa seisoskelemisessa nyt kukaan hengästy, että niin lähellä tuolta kyllä tuossa. Se on jännä juttu. Ja mä jotenkin yhdistän sen tuohon rumpuun, mikä on tuossa tien alla. Joo. Mä tultiin vähän lämmittelemään tähän autoa välissä. Ja sitten tuossa rummun yläpuolella olevassa maassa tai hangessa siinä on mennyt semmonen musta tumma vari. Niin. Tää ei tosiaan. Täällä on tuntemuksia ollut muillakin kuin meillä. No. Saa nähdä. Lähteekö käyntiin? Ei lähde. Arvasin. No. Arvasin. Olisi ollut hieno kokeilla lämpökamera tässä, mutta ei. Tässä on
Se estettiin. Se estettiin. Näin se vaan menee. Palataan sen setälä. Joo. Toki se on ollut päällä tuossa 3 tuntia laukussa, mutta ei pitäisi olla siitä akku tyhjä. Ei todellakaan. Ei. Se on aina näitä. Oh. Ja sitten jos et kuvaa, Niin saa monesti parempaa. siis tääkin saa. Ja siitä sammuu se 3 minuutin jälkeen se näyttö. Niin kuin silloin räpsyy ne katuvalot. Joo. Mennäänkö boksailemaan? Mennään. Se varmaan. Kun meillä on tää boksi tässä autossa poikkeuksellisesti. Onko täällä jotakin henkeä meidän kanssa paikalla? Voitko kertoa meidän nimet? Onko Odin paikalla? Onko Odin paikalla? Tosiaan tuossa äsken olisi vielä kuvattu, kun lähdettiin niin GoProlla pätkää, mutta ei lähde enää päälle, en tiedä. Tuolla näyttyy yli 40% akkua, kun viimeis kuvasin ja nyt ei lähde päälle. Toivottavasti tähän loppuun, niin oli tämmönen ihan mielenkiintoinen reissu. Tuulessa oli ehkä, niin kuin Vesku sanoi, jotakin jo. Sähkölaitteista taas virta meni, että tuo harmittaa, tuo ei saanut käytettyä lämpökameraa tälläkään kertaa. Akku tyhjä. Mä oon latannut sen tänään. Ollut 2 tuntia laukussa päällä. Sammutettuna, tai siis että se on ollut ladattuna, mutta ollut 2 tuntia laukussa ja 3 tuntia nyt oli tyhjä. Ei jäänyt päälle ollenkaan. Tosiaan tää GoPro ei jäskä tässä enää. Ei suostunut käynnistymään. Joo, tämmönen reissu tällä kertaa. Ja sitten aina nuo sähkölaitteet jostain syystä sitten pimenee, vaikka tosiaan akut on täynnä, että joku sen energian sieltä vie. Näin joo. Ja sitten monesti se on niin, että justiin kun oot sitten lähdössä pois tai siirryt toiseen paikkaan tai laitteet ei pelaa, niin sitten sattuu ja tapahtuu niitä parhaita juttuja, mitä sitten ei saa nauhalle. Ja mulla on jäänyt noinen reissu Kimmon kanssa, kun peräkanaa ajettiin, niin Joo, katuvalot räpsyy. katuvalot räpsyy, joo, aina Kimmon auton kohdalla. Mä tulin perässä. Mutta. Kiitoksia tästä videosta ja tämän videon katselusta. Kiitos vaan kaikille. Moi.